tervetuloa tähän Bilotin ja Microsoftin yhdessä järjestämään webinaariin. Otsikkona meillä on tänään, tai aiheena meillä on tänään osoitekirjasta systemaattiseen asiakkuuden johtamiseen. Ja ihan nopea esittelykierros, ketä meillä on täällä Stagella. Huomenta kaikille. Jani Liukkonen Microsoftilta. Viimeinen 17 vuotta meidän liiketoimintaratkaisuja hoitanut Suomessa yhdessä kumppaneiden kanssa. Ja Jukka Sokero on Bilotilta, pitkän linjan asiakkuudenhallinnan prosessikonsultti taustalla ja auton asiakkaita myös konkreettisissa järjestelmäkäyttöotoissa. Ja Joel Loikkanen Bilotilta ja kuun myös asiakkuudenhallinnan konsultti ja vastaan Bilotilla meidän asiakkuudenhallinnan liiketoiminnasta. Ja sitten lyhyesti päivän agenda, eli ihan parilla sanalla Bilotista, ketä me ollaan, ja sitten miten me näemme asiakkuuden johtamisen, jonka jälkeen siirrytään eteenpäin systemaattisen asiakasjohtamisen rakennuspalikoihin, ja siitä vielä kokonaisvaltaiseen asiakkuuksien johtamiseen. Eli nähdään vähän Bilotin ja Microsoftin näkemystä aiheesta. Ja lyhyesti Bilot, eli Bilot on suomalainen 11 vuotta nuori tai vanha yritys. Ja meitä on noin 150 asiantuntijaa. Liikevaihto on siinä 15 miljoonaa euroa. Keskimääräinen kasvu on ollut meillä aika kovaa. Ja Bilot on hyvin senioripainotteinen talo, eli meillä on paljon kokemusta talossa. Meillä on yli 100 asiakasta. Kahdessa maassa toimimme, pääsääntöisesti Suomessa ja meillä on myös Puolassa toimintaa. Ja Bilot on kokonaan työntekijöiden omistama. Ja sitten jos mennään suoraan varsinaiseen aiheeseen, eli mitä asiakkuuksien johtaminen meille tarkoittaa, niin me näemme tämän asian siten, että kaikki lähtee meidän asiakkaiden ymmärtämisestä. Ja asiakkuuksien johtamisesta kun puhutaan, niin luonnollisesti puhutaan paljon muutosjohtamisesta, muutoksen jalkauttamisesta. Ja lähtökohtaisesti, jos ajatellaan ihan operatiivisella tasolla, niin asiakkuuksien johtaminen tarkoittaa käytännössä hyvinkin helppokäyttöisiä operatiivisia työkaluja markkinoinnille, myynnille, asiakaspalvelulle ja huollon toiminnoille. Eli kyse on siitä, miten tämä koko pumppu saadaan pelaamaan nätisti yhteen läpinäkyvillä tiedoilla ilman siiloja ja hyvinkin niin kuin minimoiden tietojen syöttö tuplana eri paikoissa. Eli me uskotaan vahvasti integroituihin ratkaisuihin ja mahdollisimman pitkälle automatisoituihin prosesseihin. Toki tämän lisäksi analytiikka liittyy kokonaisuuteen. Se, että mitä asiakkaiden eri niin kuin kohtaamispisteistä, mitä tietoa me siitä saadaan, mitä me kerätään ja miten me sitä johdetaan. Eli uskomme vahvasti myös tiedolla johtamiseen ja sitä kautta parempiin päätöksiin. No, asiakkuuksien johtaminen myös tarkoittaa kollaboraatiota ja toimintatapoja, eli miten eri toiminnot, eri henkilöt nohevasti tekevät yhteistyössä asioita, millaisia toimintatapoja järjestelmät pystyy ohjaamaan hyvinkin pitkälle, miten me halutaan meidän asiakkuuksia johtaa, miten me halutaan niitä hoitaa, on muistutuksia ja JP tulee tästä kertoa sitten vähän enemmän, että mitä se käytännön tasolla voisi tarkoittaa. Ja parhaimmillaan asiakkuuksien johtaminen on strategian jalkauttamista, eli kenelle me myydään, mitä me myydään, miten meidän asiakaspalvelu toimii, miten me kohdataan meidän asiakkaita eri kanavissa. Ja tällä lyhyellä johdannolla viedään asiaa vähän syvällisemmin käytäntöön. Ole hyvä, JP. Eli käydään lävitse, minkälaisia rakennuspalikoita me näemme, että mitä systemaattinen asiakasjohtaminen vaatii. Ja kun CRM:stä puhutaan, niin pitkälti toiminnot on paljon muuta kuin järjestelmiä.
ne on vastuita, ne on tiettyjä tehtäviä, tehtävien synnyttämää tietoa ja tehtäviin tarvittavaa tietoa, joita sitten järjestelmillä erityisesti mitä tuossa Microsoft esittelee, niin pystytään hyvin tukemaan. Ensimmäinen liittyy hyvinkin vahvasti meidän koko webinaarin otsikkoon, eli osoitekirjasta systemaattisen asiakkaan johtamiseen. Ja tilanne, missä myynti, mahdollisesti asiakastuki, asiakaspalvelu, markkinointi, tuotantokehitys eivät näe toisten tietoja, tiedot on siiloissa. Ajattelisi olevan jo nykypäivänä operatiivisia CRM:iä ja myynnin automaatiojärjestelmiä on ollut jo vuosikausia, toistakymmentä vuotta, mutta edelleen muun muassa viimeksi eilen asiakkaalla kävimme läpi kipupisteitä ja ensimmäinen kipupiste oli, että ei ole yhtä paikkaa, missä säilyttää osoitetietoja ja asiakastietoja, mikä tekee yhteistoiminnan aika hankalaksi ja toiminnan ohjauksen käytännössä mahdottomaksi asiakkaiden suuntaan. Toinen tyyppitapaus, mitä myynti helposti arvostaa, että taloudelta tulee tietoa, johdolta tulee tietoa, talouden tieto voi olla trendejä, mikä on muutokset edeltävään vuoteen, toisaalta johdolta tulee sitten tavoitetasoja ja niiden mahdollisimman reaaliaikainen seuranta ja tietäminen luonnollisesti motivoi myyntiä tai asiakasrajapinnassa toimivia kehittämään toimintaa ja miettimään uusia tapoja ehkä lähestyä asiakkaita. Kolmas, mitä systemaattinen asiakasjohtaminen ei ole, niin myyjältä puuttuu ihan perustietoa. Ei ole ajantasaista tietoa muun muassa tuotteiden ja resurssien saatavuudesta. Saatetaan keskustella tuotteista, tarjota tuotteita, joilla ei ole lyhyellä aikavälillä, ei löydy varastoja. Tieto saattaa olla ERP:issä, ylipäätään toiminnanohjausjärjestelmissä, mitä käytetään, mutta voi olla hyvinkin hankalaa saada esille, ei välttämättä ole tietovarastoihin tuotuna. Ja jos on tietovarastoihin tuotu, niin vaatii taas uuden järjestelmän lokkautumisen ja raporttien etsimisen. Seuraava astetta haastavampi ja ehkä puuttuvan tietoon myös liittyvä asia, niin ei toisaalta saa, myynnillä ei ole välttämättä tietoa siitä, että onko asiakkaalla kilpailijan suhteen päättyviä sopimuksia, onko omia sopimuksia päättyvässä. Voi olla, että asiakashinnat on vanhentumassa ja niihin reagoidaan vasta sitten, kun asiakas reklamoi vääristä hinnoista, jotka on tulleet heille ostolaskuilleen. Toisaalta markkinointikoneista pystyy myös keräämään tietoa, että ketkä ovat asiakkaiden nykyiset toimittajat ja myös aikatauluttamaan sitten myynnin tekemistä sen pohjalta. Viimeinen jo hyvinkin pitkälle menevä tyyppitapaus, että on asiakas tai partneri, on kanava, jonka kautta toimitaan ja on sitten asiakkaan asiakas. Ja asiakkaan asiakas saattaa nykyisin lähestyä enemmän markkinoinnin vastuulla olevissa kanavissa, eli digitaalisissa kanavissa. Se tieto ei välttämättä siirry riittävän nopeasti tai ollenkaan myynnille tai asiakastuen käyttöön, eikä synnytä aktiviteetteja asiakkaan ja asiakkaan suuntaan. Toinen on, että asiakas tai partneri saa loppuasiakkaalta tietoa, joka sitten ehkä jää pelkästään asiakastuen tietoa, mutta ei sitten tulekaan myynnille ja myyntitapaamisessa, puhelussa, niin relevanttia tietoa jää myyjältä uupumaan. Miten sitten tällaisiin tunnistettuihin kipupisteisiin voidaan vaikuttaa ja auttaa, niin me lähdemme aina kokonaisuudesta asiakkuuksien johtamisen kokonaisuuksista, missä eri aihepiirejä on luonnollisesti johtaminen, siellä tavoitteen asetanta, ehkä muistilistoja,
kaikkiin asiakaskohtaamisiin eri kanavissa, että muista kysyä nämä asiat, jotta asioiden pallottelu ja viiveet poistuvat. Voi olla hinnoittelusääntöjä, KPT ja mittaristoja, jotka liittyy asiakaskokemukseen eikä pelkästään sisäiseen operatiiviseen tehokkuuteen. Asiakkuuden hoitoon erityisesti merkittäville asiakkaille asiakassuunnitelma on tyypillinen, saadaan organisaatio toimimaan proaktiivisesti ja toisaalta asiakassuunnitelma, jos se on dokumenttina jossakin dokumenttivarastossa, niin siitä olennaiset kohdat on syytä saada asiakastiedoksi kaikkiin kanaviin nähtäväksi, jotta asiakkaat osataan hoitaa oikein ja ohjata oikein eteenpäin. Markkinoinnin luonnollisesti ja nykyisten digitaalisten kanavien lukuisen määrän vuoksi niin on merkittävä asia, jota tulee käsitellä asiakkuuden hoidon osana. Luonnollisesti päivittäinen toiminta, mihin sitten Microsoftin ratkaisut erityisesti antaa käyttökelpoisia, nopeita ja käyttötapauksiin hyvin suunniteltuja työkaluja ihan arjen käyttöön. Saadaan sähköpostit talteen, saadaan liidit, jotka markkinointi on mahdollisesti validoinut ja tuonut myyjille ja asiakasrajapintaan käyttöön. Asiakaspalvelu on luonnollinen osa ja usein kipupisteiden paras tuntija. He tietää toisaalta, että mitä turhaa työtä sisäisesti tehdään, pyrkivätkö myyjät ehkä oikomaan joissakin kohtiin, joka aiheuttaa sitten asiakaspalvelussa ylimääräistä työtä, plus he luonnollisesti saavat parhaiten tietoa asiakkaiden ongelmista. Analytiikka omana osanaan ääritapauksessa voi olla ennustavaa automaattista analytiikkaa. Konkreettisemmin voi olla vaikka brändimarkkinoinnin, tuotemarkkinoinnin tuottavaa suositustietoa tarjoa tätä tuotetta näille asiakkaille, joilla on tietyt alustat tai jo olemassa oleva ostoskori tiedossa. Mitä käytännössä se tarkoittaa, kun lähdetään miettimään, että miten saamme käyttöön, miten organisoidumme niin, että toimimme systemaattisesti. Ensinnäkin pitää katsoa olemassa olevat ja potentiaaliset kosketuspinnat, mistä kohtaamisia on sekä digitaalisesti että ihan fyysisesti. Toinen, tehdään datapohjaista segmentointia, jotka voi olla hyvinkin tilannepohjaisia tai sitten strategisemmalla tasolla avainasiakkaita tunnistaa. Asiakashallinnan tai account managementin näkökulmasta on merkittävää sopia roolit, ketkä osallistuvat minkäkin asiakkaiden hoitoon merkittävämmille enemmän resursseja, enemmän transaktionaalisesti, luonnollisesti vähemmän ja pyritään ohjaamaan sitten itsepalvelupisteisiin ja kanaviin. Prosessi ja vastuut on merkittävä asia. Aina erityisesti kun tapahtuu tai on ongelmia, virheitä, niin varasuunnitelma pitää aina olla. Kuka vastaa loppupelissä, että asiakkaan vastaukset, tarpeet tulee tyydytetyiksi. Niihin auttaa erityisesti tieto, erilaiset muistilistat eri kohtaamisissa, hyvinkin yksinkertaisia muistilistoja, vaikka chat-kanavaan. Muista kysyä nämä asiat, kun asiakas tai loppukäyttäjä ottaa yhteyttä, jotta ylimääräinen pallottelu kommunikaatiosta jää pois. Ja saadaan asiantuntijoille mahdollisimman hyvä tieto heti ensimmäisessä kohtaamisessa. Näiden pohjalta joko räätälöidään tai muokataan operatiivisia ja analyyttisia järjestelmiä tiettyjen käyttötapausten pohjalta, mitä eri kanavissa tapahtuu. Työkaluja voi olla raportointi- ja analytiikkatyökalut, mistä lyhyesti vielä seuraavassa ja erityisesti pidämme tuossa Microsoftin Dynamics 365 osana tulevasta Power BI-ratkaisusta. Luonnollisesti operatiivinen CRM Microsoftin tapauksessa Dynamics 365 myyntimoduuli sekä sitten
enemmän pisteratkaisut muun muassa hinnoittelun tueksi, mitä Bilot tarjoaa Smart Pricing-konseptin kautta. Asiakkuuden hallinnan kokonaisuus on siis hyvin moninainen, kattaa käytännössä koko organisaation kaikki toiminnot. Ja jotta tätä asiakaslähtöistä toimintatapaa, asiakastietoon pohjautuvaa toimintatapaa voidaan ylipäätään implementoida, niin tarvitaan integroitavia työkaluja. Perinteinen tapa integroida on, että tuodaan eri järjestelmistä, siirretään tietoa keskenään esimerkiksi CRM- ja ERP-järjestelmien kanssa. Toinen vaihtoehto on käyttää raportointi- ja analytiikkaratkaisua, josta sitten pääsee porautumaan lähdejärjestelmiin. Minkä takia se on olennaista, niin se on ainoa tapa saada 360 asteen kokonaiskuva asiakkaista. Toisaalta se liimaa prosessit ja tekijät yhteen, pystytään tiedon pohjalta keskustelemaan, jakaa tietoa ja myös kommunikaatio jää talteen. Ja toisaalta mahdollistaa hyvän käyttökokemuksen kaikilla päätelaiteilla. Erityisesti mobiilissa eri applikaatioiden käyttäminen voi olla erityisen hankalaa. Ajatellen myyjän arkea, tyypillisesti ajatellaan, että raportointi- ja analytiikkaratkaisut on se, että johto seuraa, missä pipeline menee, tai myyjä seuraa hänen omia tuloksiaan ja myyntejään, vertaa niitä tavoitteisiin. Hyvin integroituva analytiikkatyökalu, johon saadaan eri lähteistä monipuolisesti dataa, voi toimia niin hälytysjärjestelmänä esimerkiksi reklamaatioiden tapauksessa, vanhentuneiden hintaehtojen tapauksessa, tai jos asiakas on päättänyt sopimuksen tai lopettanut esimerkiksi verkkokaupan kautta tilaamisen yksittäisen tuotteen tai kokonaan inaktivoinut verkkokauppakanavassa. Kartta on tyypillisesti, kun raportointijärjestelmiä esitellään, on se, mitä esitellään. Loppujen lopuksi kartalla on hyvin vähän konkreettisia käyttötapauksia, mutta myyjän arjen apuna se toimii erityisesti tapauksissa, jossa asiakaskanta on suuri, ehkä maantieteellisesti hajautunut, jolloin ei kaikkia Suomen, Euroopan tai maailman nurkkia voi tuntea. Kartan avulla myyjä voi suunnitella tulevia aktiviteettejaan ottaen pohjalle jonkun merkittävän asiakkuuden ja jos matkaa kertyy enemmän, niin suunnitella reitti sen mukaisesti, että hän saa aikansa mahdollisimman tehokkaasti käytettyä. Asiakastyytyväisyys on yksi esimerkki tiedosta, joka pitää triggeroida aktiviteetteja. Tyypillinen mittari NPS Net Promoter Score. Tieto on hyvin olennaista, että se reagoidaan nopeasti ja selvitetään juuri syyt sille, mistä mahdollinen tyytymättömyys johtuu. Luonnollisena osana, kun päivittäistä toimintaa suunnittelee, niin siihen tarvitsee faktatietoa ostoista, myynneistä, joista sitten pääsee porautumaan asiakkaan kokonaiskoriin ja yksittäisiin tilauksiin asti, ehkä jopa toimitustietoihin. Mikä erityisesti tuo lisää tyypilliseen operatiivisen CRM:n käyttöön, niin kun käyttää päivittäisen työn suunnitteluun hyvin mietittyä raportointi- ja analytiikkaratkaisua, niin pääsee tietoon porautumaan eri lähteistä, eri näkökulmista ja pääsee tehokkaasti ilman eri järjestelmien vertailua ja kaivamista, lovakkeiden avaamista, pääsee suunnittelemaan arkea. Analytiikkatyökalu on luonnollisesti yksi, tässä tapauksessa Power BI. Käyttö pikkuhiljaa vähenee perinteisillä, olkoon sitten Selain- tai client-pohjaisilla CRM-järjestelmillä. Et yhä enemmän saadaan tehtyä, toteutettua raportointiratkaisuihin, toisaalta enemmän pistemäisiin applikaatioihin, jotka on räätälöity esimerkiksi asiakaskäynnin rekisteröintiin muutamalla näpäytyksellä, sormenliikkeellä tai myyntimahdollisuuksien tietojen päivittämiseen ilman selaimen avaamista ja hiiren käyttämistä. Ja näistä kuulemme enemmän vielä Microsoftilta seuraavaksi.
Kiitoksia. Katsotaan vähän Microsoftin näkökulmasta, mitä maailman isoin tuotekehitys on saanut aikaiseksi tähän alustaan, jolla Pilot sitten tuottaa asiakkaille näitä kokonaisratkaisuja. Käyn läpi, että mihin tarpeisiin meidän asiakkaat tyypillisesti on näitä ratkaisuja hankkinut, mitä ratkaisuja Suomen markkinassa on saatavilla. Microsoft ei ole toki maailmassa yksin. Millä tavalla Microsoft on tähän puoleen panostanut, kuinka tämä on meidän strategiassa sijoittunut. Ja toisaalta sitten se suurin haaste näiden ratkaisuiden ja strategioiden jalkauttamisessa, eli kuinka saadaan loppukäyttäjät oikeasti hyödyntämään sitä ratkaisua, tuottamaan sinne sitä tietoa päätöksenteon tueksi. Eli siellä tämä helppokäyttöisyys on noussut kaiken ytimeen, ja siihen käytän sitten esitykseni loppuosan. No, mihin näitä ratkaisuja hankitaan? Tietysti perusperiaatteet on aina ollut samat. Hankitaan uusia asiakkaita, uusi asiakashankinta, nykyasiakkaiden pitäminen, ettei niitä hävitä kilpailijoille, ja toisaalta sitten asiakkuuksien arvon kasvattaminen, lisämyynti, ristiinmyynti. Nämä on myynnin puolella ne asiat, mihin näitä ratkaisuja hyödynnetään. Toisaalta loppukäyttäjän työn tehokkuus. 70% myyjistä, maailman myyjistä kentällä tutkimusten mukaan sanoi, että heidän työnsä on todella monimutkaista. Se, että saadaan tarjous asiakkaalle ulos, pystytään esittelemään meidän ratkaisut hyvässä valossa, vaatii monennäköistä tietoa, monennäköistä yhteydenpitoa ja on haastavaa. Iso osa, 3/4 ajasta menee muuhun kuin siihen varsinaiseen myyntityöhön. Eli automatiikkaa, järjestelmätukea tarvitaan kovasti lisää. Ja iso osa työn tehokkuudesta kärsii, jos joudutaan vaihtamaan järjestelmästä toiseen, kirjautumaan järjestelmistä ulos toisiin sisään. Ajatellaan tilannetta päivittäisessä työssä, että tulee sähköposti, tulee puhelu, katkaisee sen hetkisen työtilanteen ja sitten joudutaan palaamaan siihen. Ajatus on katkennut. Menee ylimääräinen 5 tai 10 minuuttia, että saadaan taas ajatukset koottua ja tiedot, mitä tarvitaan asiakkaan palvelemiseen, löytyy. No, sitten otin ihan suomeksi, mitä on itse kuullut suomalaisilta asiakkailta, ihan käytännön tason haasteita. Sovelluksia on ollut hankala käyttää, ne jää käyttämättä, palataan siihen puhelimeen, mustakantiseen vihkoon, perussähköpostin hyödyntämiseen. No sit johto haluaa jalkauttaa uutta strategiaa, uutta tapaa toimia, ei saada myyjiä toimimaan sen parhaan best practice määritellyn prosessin mukaan. Tieto ei välity johdolta sinne kentälle. No sit taas toistepäin, ollaan kentällä asiakkaiden edessä. Me tarvittaisiin vaikkapa teknistä tietoa pääkonttorilta, markkinointikampanjatietoa, tietoa, mitä on saatavuus. Siihen tietoon on vaikea päästä käsiksi juuri siinä asiakastilanteessa. Tulee tilanteita, että asiakas katkaisee asiakkuussuhteen ja mikään hälytyskello ei ole meillä soinut. Ei ole osattu reagoida asiakkaan toiveisiin. Tai sitten mennään joukkona yksilöitä, pahimmillaan. Asiakas kilpailuttaa 2 meidän myyjää keskenään puristakseen paremmat ehdot, ja meillä ei keskitetysti edes tiedetä, että mitä meidän myyjät tekee. No, 10 vuotta sitten on aloitettu Suomessa Microsoft CRM:llä, markkinaosuus oli 0, ja nyt sitten 10 vuodessa asiakkaat ovat todenneet ratkaisun markkinoiden parhaaksi, eli 1/3 markkinasta suurin piirtein kuvan mukaan on valinnut Microsoftin ratkaisualustakseen näiden haasteiden ratkomiseen. Sitten on iso joukko, valtava joukko asiakasrekisterijärjestelmiä, josta sitten usein Microsoftin ratkaisuun on vaihdettu. No, strategiana tässä pääjohtajan sanoin, Microsoftilla on varmistaa, että kaikki tiedot on kaikissa mobiililaitteissa helposti käytettävissä kuukausimaksullisena pilvi internetpalveluna. Eli mobile first, cloud first tarkoittaa sitä, että tarjotaan tiedot asiakkaille ja asiakasrajapinnassa työskenteleville siellä, missä he on,
kuukausimaksulla. Isompi kokonaisuus tämän myynnin ympärillä. Tietysti asiakasrajapintaan liittyy monta prosessia. Meillä on tuki niille kaikille, eli Dynamics 365 liiketoimintaratkaisu pilvipalvelussa on asiakaspalvelun myynnin lisäksi kenttätyön, projektityylisen asiakaspalvelun ja myöskin taloushallinnon varaston logistiikan ratkaisut mukana. Sitä täydentää Power BI, josta nähtiin äsken esimerkkejä, ja Office 365 dokumentinhallinta viestintäratkaisut, jotka tietysti liittyy myös kiinteänä osana asiakasrajapinnan työhön. Tuolla alhaalla Power Apps on tapa tehdä näitä tehtäväkohtaisia, hyvin helppokäyttöisiä käyttökokemuksia, appsejä. Ei tarvita sitä hiirtä ja selainta. Power BI kuuluu Dynamics 365 ja Office 365 paketteihin siltä osin, kun sitä siinä kontekstissa käytetään. Flow on sitten työnkulkumoottori, joka yhdistää näitä asioita, eli ajatuksena, että vaikkapa Dynamics 365 asiakasportaalista liidilomakkeesta meidän kotisivulta tulee liidi. Flow voi lähettää sähköpostipalvelimelta kiitosviestin Office 365 puolelta. Eli yhdistää asioita, tehdä kalenterimerkinnän myyjälle Outlookin puolelle. Eli D365, Office 365 yhdistyy Power BI:n, Power Appsien ja Flown avulla yhdeksi kokonaisuudeksi. Yksi esimerkki jo tästä hetkestä nouseva trendi on sosiaalinen myynti, somemyynti. Käytetään sitä verkostoa, mikä meillä on sosiaalisessa mediassa käytössä. Microsoft on investoinut tähän puoleen, integroi tällä hetkellä maailman isointa kontaktiverkostoa LinkedInia Dynamics 365 asiakkuuden hallintaan. Tässä esimerkki, mille se tällä hetkellä näyttää, eli Dynamics CRM:n sisällä myyjällä voi olla hänen henkilökohtaiset LinkedIn-profiilitietonsa yhdessä paikassa. Ja jos joku muuttuu, tietty henkilö vaihtaa tittelin johtajaksi, se voi laukaista taas työnkulun asiakkuuden hallinnan tai officen puolella. Tässä kuvassa toistuu jälleen tämä acquire, retain, grow, niin mitä me oikeasti näillä järjestelmillä liiketoiminnassa haetaan. Miksi otin tämän mukaan, niin haluan tuoda tämän monikanavaisuuden. Jos puhutaan kokonaisvaltaisesta asiakkuuksien johtamisesta, niin tarvitaan tosiaan tieto kaikista kanavista yhteen keskitettyyn paikkaan. Meillä on sosiaalisen median kuuntelu, siihen reagointi osana pakettia, puhelinkanava, sähköpostikanava, chattikanava, verkkolomakkeet, communityt ja kumppanikanavan hallinta yhdessä ratkaisussa. Kaikki tiedot tulee yhteen keskitettyyn paikkaan. Tässä esimerkki, mille aivan uusi sähköpostikanavan hallinta Microsoftin koneälyn avulla näyttää. Eli Office 365, Dynamics 365 integroituu jopa käyttäjän järjestelmiin koskematta, jos näin halutaan. Sieltä nostetaan esiin sähköpostiliikennettä, joka liittyy meidän tiettyyn key-accounttiin, tärkeäseen asiakkaaseen. Tuossa kännykässä näkyy myös track-painike, eli haluttaessa käyttäjä voi lisätä linkin minkä tahansa sähköpostin tai kalenterimerkinnän ja vaikkapa myyntimahdollisuuden tai asiakaspalvelupyynnön välille. Verkkokanava, meillä on valmiit portaalit, hyvin yleinen tarve, vaikkapa liidilomake, asiakaspalautelomake meidän kotisivuilla tai extranetissä. Sieltä saadaan suoraan laukeamaan työnkulku ja saadaan tiedot raportointiin ja tehtäviksi asiakaspalvelulle tai myynnille. Tällainen closed loop-analyysi on huomattu erittäin tärkeäksi osaksi. Halutaan reagoida siihen, jos asiakas jostain syystä on äärityytyväinen tai sitten niin tyytymätön, että riski asiakkuuden menettämisestä nousee. Eli meillä on järjestelmään maksuttomana osana kuuluva Voice of Customer asiakaspalaute, lomake ja siihen liittyvät työnkulut, kulut osana ratkaisua. Eli voidaan kysyä asiakkailta tabletilla, sähköpostilla, face to face tai etänä heidän tyytyväisyyttään joko
kuukausittain tai vaikkapa myyntikäynnin tai asiakaspalvelukäynnin jälkeen ja reagoida siihen. Eli tämä ei pysähdy BI:hin ja raporttiin, vaan tämä luo tehtäviä oikeasti myynnille ja asiakaspalvelulle. Helppokäyttöisyydessä, joka on tosiaan asiakkuuden hallinnan hankkeiden suurin kompastuskivi, tähän ne kaatuu, jos johonkin. Järjestelmät saadaan aina toimimaan. Käyttääkö niitä joku on se oikeasti kaikkein suurin kysymys. Sen takia meidän järjestelmä on käytettävissä äpeillä, se on käytettävissä kaikissa isoissa tablettimerkeissä, kännykkämerkeissä, online, offline ja hyvin helposti, äärimmäisen helposti. Eli tässä nyt esimerkki, jos myyjä vaikka on myyntikäynnillä ja kävelee sieltä myyntikäynniltä autoon niin jo parkkipaikalla, hän voi parilla peukalon liikkeellä päivittää, että millä aikataululla tämä myyntihanke ehkä toteutuu, minkä kokoisena se ehkä toteutuu. Ja myyntijohtajan ennusteet johtoryhmää varten, tuotantoa varten päivittyy tämän perusteella. Eli tieto saadaan kentältä reaaliaikaisesti ja ennen kaikkea helposti. No siihen helppouteen päivittäisessä työnteossa liittyy Office 365. Suurin osa meistä käyttää kuitenkin Outlookia, PowerPointia, Exceliä päivittäisessä työssään, suuren osan työpäivästä. Dynamics CRM, Dynamics 365, tiedot päivittyy siinä oman työn ohessa ilman ylimääräistä eforttia. Tässä esimerkki Power BI-puolelta, eli meillä on valmiit dashboardit, mittaristot, pilotin työn pohjaksi olemassa myynnin, markkinoinnin, asiakaspalvelun, projektihallinnan, kenttätyön ja taloushallinnon näkökulmista. Eli on hyvä pohja, mistä lähteä sitten tekemään toimiala- ja asiakaskohtaisia, roolikohtaisia toteutuksia. Meillä on valmiit appit näihin eri prosesseihin tai workloadeihin, paitsi Officeen, myöskin Dynamics 365, kaikille alustoille. Tässä on koitettu kuvata yksittäisen myyjän työpäivää, kun hän käyttää järjestelmiä ehkä huomaamattaan, vierailee eri puolilla Dynamics 365 ja Office 365. Aivan normaali työpäivä, mutta siellä on jo 10 Microsoft-teknologiaa käytössä. Tiedot tallentuu sen oman työn ohessa, raportoituu edelleen asiakkaalle ja johdolle. Eli tuolla lähdetään Outlookista, mennään Skype-neuvottelujen kautta kokousmuistiinpanoihin OneNoteiin, jotka tallentuu taas sen asiakkuuden hallinnan alle. Päivitetään tiimille tietoja Jammerissa, keskustellaan asiakkuudesta, siitä hankkeesta. Löydetään dokumentit SkyDriveista tai SharePointista. Tehdään Outlook Groupsissa yhteistyötä, tiimityötä myynnin, tuotannon, tuotekehityksen kanssa. Luodaan tarjous Wordi-pohjalla. Saadaan ne tiedot kuitenkin sinne Dynamics 365, mutta brändivärit, lakitekstit tulee sitten sieltä liiketoimintaratkaisun puolelta. Ja sitten tehdään vaikka pipeline-analyysejä Dynamics 365 tiedoista, mutta Excelin puolella, jos halutaan pyörittää niitä monesta eri näkökulmasta. Poraudun tässä vähän näihin esimerkkeihin, eli tässä näkyy nyt Office 365 Outlookin sisällä Dynamics 365 myyntimahdollisuus ja sen viestinnän seuranta. Tässä kuvassa on Office 365 ryhmätyötila, groupsi Dynamics CRM:n sisällä. Eli yhteen myyntihankkeeseen liittyvät dokumentit näkyy tuossa oikeassa laidassa. Niiden alla meidän tiimi yhden Skype-klikkauksen päässä. Keskellä näkyy keskustelut meidän tiimin kesken. Vasemmassa reunassa jaetut työt ja tuossa ylhäällä näkyy palkkina meidän best practice-prosessi, jota halutaan, että meidän organisaatiossa seurataan. Eli ei tiedä, missä Office ja missä Dynamics loppuu ja alkaa. Se on yksi käyttökokemus läpi näiden järjestelmien. Dokumentin hallintapuoli integroituna Dynamics CRM:ään, eli Dynamics puolelta
kaikki tiettyyn asiakkuuteen, tiettyyn hankkeeseen liittyvät dokumentit löytyy yhdestä paikasta. Ei tarvitse hakea, ei tarvitse miettiä, kenellä on oikeus. Niillä, ketkä on myyntitiimissä, asiakkuustiimissä, on oikeus dokumentteihin ja ne löytyy asiakkaan alta, ei erillisestä dokumentinhallintajärjestelmästä. Single sign-on kaikkeen tietoon, mitä omassa roolissa tarvitsee kaikilla laitteilla. Tehdään muistiinpanoja OneNoteissa, yksi klikkaus ja tiedot tallentuu asiakkaan alle, myyntihankkeen alle, asiakaspalvelu keisin alle. Tässä on kuva dokumentin luonnista Dynamics 365 tietojen pohjalta. Ei tule manuaalisen työn virheitä. Se tieto, mitä me ennustetaan vaikkapa myyntijohdolle ja hallitukselle sitä kautta, tehdään myyntitarjous, oikeasti ne samat numerot, samat rivitiedot, samat asiakastiedot siirtyy automaattisesti Wordiin ja vaikka sähköpostiin, jossa se tarjous välitetään asiakkaalle edelleen. Eli manuaaliset virheet poistuu ja tarjouksen tekeminen onnistuu vaikka kännykällä muutamalla klikkauksella, jos pohjatiedot siellä taustalla on kunnossa. Ja lakitekstit ja brändivärit tulee mukaan, mitä markkinointi ja lakiosasto on sinne vaatinut. Edelleen on tilanteita, missä myynti- tai asiakaspalvelu kentällä joutuu offline-tilanteeseen. Outlookista tutulla tavalla kaikki tarvittavat tiedot on käytettävissä Dynamics-ratkaisuissa myös offline, eli ei jouduta pulaan siellä asiakkaan maitokaapissa teräsbetonin takana, mihin ei kännykkäverkko ylety. Että vaikka on pilviratkaisu, niin se on oikeasti aina käytettävissä. Excel-integraatio löytyy joka ikisestä asiakasrekisterijärjestelmästä. Ja tässä esimerkki nyt siitä, mitä se on, kun sen tekee Microsoft, joka kehittää molempia ratkaisuja. Eli kaikki tiedot on paitsi nappia painamalla vietävissä Exceliin, myös päivitettävissä Excel Onlineissa koko tiimin voimin ja tuotavissa takaisin. Ja tähän ei pysty juuri kukaan muu kuin Microsoft. Eli siinä se Excel-integraation ero. Mitenkä meidän aika, säästäänkö aikaa muutamalle kysymykselle? Kyllä tässä vielä hetki on aikaa, jos haluat Hyvä. Jatkaa. No, jatko oikeastaan. Eli jos tulee kysymyksiä Microsoftin suuntaan tai pilotin suuntaan, työnjako meidän välillä on se, että Microsoft tekee globaalia tuotekehitystä, pyritään olemaan parhaita saamaan asiakaspalautetta sekä loppuasiakkailta että kumppaneilta, jonka mukaan sitten kaksi kertaa vuodessa tulee uutta teknologiaa kokonaisvaltaiseen asiakkuuksien johtamiseen. Pilot on käytännössä asiakasta lähellä oleva talo, joka sitten muokkaa ratkaisusta liiketoimintaa tukevan, käy sen keskustelun, että minkälaista strategiaa tässä halutaan jalkauttaa. Ja ensimmäinen askel eteenpäin on lähdetään tarvekartoituksesta ja määrittelystä, mikä on relevanttia, mitkä on ne merkittävimmät käyttötapaukset, joita pitää auttaa ratkaista. Ja sen pohjalta sitten mietitään tästä huomattavan laajasta Microsoftin tarjoamasta ja vähän myös sen ulkopuolelta parhaita teknisiä ratkaisuja, joita sitten räätälöidään tarpeiden ja arjen mukaisesti. Hyvä. Olisiko meillä tässä vaiheessa yhtään kysymystä? Mä voisin itse asiassa kysyä tässä odotellessa, minkälainen olisi tämmöinen tyypillinen keskisuuren yrityksen hanke, jos tyhjältä pöydältä päästäisi liikkeelle ja lähdettäisiin vaikka siitä myynnin workflowsta liikkeelle, niin minkälainen tämä olisi niin kuin tekemisen laajuudeltaan teidän ja asiakkaan näkökulmista? Mikä on semmoinen tyypillinen hanke? No, anna mennä. No ylipäätään tilanteet, kypsyydet vaihtelee hyvin paljon. Että on tapauksia, että on ollut joku olemassa oleva järjestelmä, josta ehkä tuki loppunut, teknologia vanhentunut, eikä sitä ole kehitetty eteenpäin. On tapauksia, että masterdataa, eli ei ole edes sitä asiakaskortistoa tai kontaktikatalogia olemassa,
Mutta hyvin nopeasti päästään liikkeelle, erityisesti jos asiakkaalla on O365 käytössä, jolloin Microsoftin valmiiksi rakentavat integraatiot on hyvin nopeasti otettavissa käyttöön. Ensimmäinen askel jokaisessa tapauksessa, mitä Bilot tekee, niin istutaan laajemmalla joukolla, ehkä haastatteluiden kautta, että mitkä on eri toimintojen kipupisteet tai ratkaistavat asiat. Että vaikka kyseessä olisi myynnin prosessi tai asiakkuuden johtamisen prosessit laajemmin, niin käydään eri funktiot läpi, mukaan lukien erityisesti asiakaspalvelu ja myös finanssi, jotka usein on sellaisia, jotka ei välttämättä suoraan esimerkiksi asiakasrajapinnassa, mutta heille kerääntyy paljon tietoa, että minkälaisia haasteita ja ongelmia voi olla enemmän sisäisesti, mutta välillisesti kertoo myös asiakkaan tilanteesta. Mutta itse tekninen installaatio saattaa olla perusintegroiteinen ihan muutaman päivän harjoitus, mutta paljon riippuu siitä, ja erityisesti jos pyritään tarjoamaan ja pitääkin pyrkiä tarjoamaan mahdollisimman laaja-alaisesti tietoa meidän Power BI-esimerkin mukaisesti, niin se vaatiikin jo vähän enemmän työtä ja mahdollisesti datan kaivamista ERP-järjestelmistä tai tietovarastoista. Eli liikkeelle voi päästä hyvinkin nopeasti, mutta jatkuvaa kehitystä voi tehdä sitten pitkällä aikavälillä. Kyllä. Jos yrittää vielä ehkä konkretisoida tuota, niin tyypillisesti, niin kun, jos puhutaan niin kun keskisuurista yrityksistä, niin tällainen hanke saattaa olla niin kun muutamien kuukausien mittainen hanke, ja sitten toki se jatkuva parantaminen ja innovointi sen jälkeen niin kun jatkuu siitä eteenpäin. Pienen nyanssina, että loppukäyttäjät, erityisesti pilottikäyttäjät, voi päästä jo viikon sisään järjestelmään, alkaa käyttää heidän arjessaan sitä, kerätä kokemuksia, antaa palautetta. Ei niin, että tehdään kuukausia työtä ja sitten vasta käyttäjät pääsee järjestelmään käsiksi 3 kuukautta myöhemmin. Vaan voi olla jopa viikon sisään, että saadaan perustiedot ja erityisesti pilottikäyttäjille vaaditut käyttöliittymät siistittyinä käyttöön. Eli ensin workshop-keskustelu tavoitteista, mihin halutaan päästä. Sitten hyvin nopeasti datavalmistelu ja hyvin nopeasti ensimmäiset pääkäyttäjät ottamaan kokemuksia. Eli tämmöinen niin kuin ketterä menetelmä on ilmeisesti Joo. Se, mikä on teillä vallalla. Kyllä vain, nimenomaan. Ketterästi ja iteratiivisesti näitä tehdään, että kauas on jäänyt ne ajat, kun vesiputousmalleilla projekteja työstetään. Heti hyötyjä irti ja jatkuvasti kokemusten pohjalta niin kuin parannetaan. Maailma on muuttunut muutamassa vuodessa. Pilviteknologia on tuonut sen teknologia-alustan helppouden, että se saadaan nopeasti. Mobiiliäpit, koulutuksen helppouden ehkä loppukäyttäjille. Ja ketterä menetelmä taas sitten tuon teillä siihen projektiin nopeutta. Eli hankkeet on hyvin erilaisia kuin vaikkapa 10 vuotta sitten. Hyvä. Materiaalit tullaan toimittamaan vielä tänään eteenpäin. Ja tässä kohdin me kiitämme osallistumisesta tähän webinaariin. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.